Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? Mitenhän tuo on tuo hyttystökötti olevinna, kun se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla. Mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilivin laantuu, niin samaan tein on ötökät paikalla. Minä onkin ruvennut, että minä aloitan koko purkin kerralla, niin ei saada enää pörreä hetkeä sen jälkeen. Joo, lähellään tu... Thank you.
Oh.